Jasper Jalonen, viime pelissä teit ensimmäisen maalin miesten peleissä. Miltä tuntui, kun näit pallon painuvan verkkoon? Aikamoinen helpotus, että sitä nyt ollaan odotettukin tässä hetken aikaa jo, että tuli se joku teho ja nyt se oli hyvä, kun tuli tässä viimeistään talven aikaa, että hyvä näin. Oliko se ehkä enemmän keskitysyritys sieltä laidasta? Oli vähän niin kuin kapealle keskitys, mutta kappe jätti ja mikä siinä meni sisään. Olet saanut nyt aika mukavasti vastuuta näissä ykköskapin peleissä, niin miten harjoituskausi on mennyt omalta osalta? Loistavasti. Mulla oli siinä viime kauden päätyttyin pari kuukauden jakso, kun mä en oikein reenannut missään, mutta sit mä pääsin reenaamaan takaisin tähän edustuksen kanssa ja sen rytmin päälle. Loistavasti mennyt ihan niin kuin tavoitteiden mukaan. Olli Jakonen, olit alkuvuoden sivussa loukkaantumisen vuoksi ja viime pelissä pääsit taas mukaan tosi toimiin. Miltä tuntui taas päästä pelaamaan? Kyllä hyvä fiilis on, että pitkään odotettiin tota debyttiä ja comebackia tuohon kentille. En olisi olettanut, että 2,5 kuukautta melkein tulee huilattu heti alkuun. Nyt ollaan täydessä tikissä taas. Haetaan mahdollisimman paljon peliaikaa ja päästään voittamaan taas pelejä. Haluatko kertoa vähän, minkälaista kuntoutustyötä olet tässä alkuvuoden tehnyt? Mä oon aika paljon salilla pyörinyt fysion kanssa ja fysiikkavalmentajan kanssa juostu kenttää ympäri. Ja kauhean paljon mitään päässyt tekemään, mutta pikkuhiljaa koko ajan yritetty päästä eteenpäin ja nyt vihdoinkin. Vihdoinkin on paikat kunnossa. Jonathan Johansson, lauantaina ykköskap huipentuu kupittaa vitosella pelattavaan finaaliin. Minkälainen tunnelma TPS:n joukkueessa on tällä viikolla ollut? No, todella positiivinen totta kai. Meillä oli se selvä tavoite, että mahdollisimman pitkällä tässä kapissa ja että saadaan kunnon pelejä ja saadaan kilpailupelejä. Nyt ollaan finaalissa, niin se on se viimeinen ja tärkein pala vielä pelaamatta. Se on hienoa. Vaikka se, mitä vaan kappi pelaa tai liiga pelaa, niin ei näitä kapin finaaleja tule hirveästi uran aikana. Niin jätkät pitää nauttia nyt tästä. Ja myöskin siinä, että pienenä joukkona me ollaan tehty tämän. Ja nyt pienenä joukkona me mennään vielä huomisen taisteluun. Ja mä uskon siihen, että meidän omalla pelillä niin saadaan kappi kotiin. Sinä olit pelaamassa, kun TPS voitti vuonna 2010 Suomen Cupin loppuottelussa HJK:n, niin jos peilaat omaan pelaajakokemukseen, niin kuinka erityisiä nämä Cup-finaalit on pelaajille? No, nämä on niin kuin loistavia tapahtumia. Sitten pelaajana sä ei ehkä ymmärrä, että kun tärkeä on, kun sä oot lopettanut ja katsot taaksepäin, niin ne voitot aina merkitsevät erittäin paljon ja ne jää historiaan. Ja sehän on niin kuin se tärkein tässä, että mä muistan todella hyvin se finaali. Se oli hieno peli, se oli, klubi oli kotikentällä periaatteessa, kun kapit pelattiin siellä silloin Helsingissä, mahtava peli ja mahtava voitto ja hienot juhlat sen jälkeen. Ja sä muistat aina ne pelikaverit, kun oli mukana siinä pelissä. Taisteltiin se yhdessä ja voitetaan yhdessä. Nyt jätkillä on sama tilanne ja ne pystyvät tekemään samaa. Lauantaina edessä ykköskapin finaali kotikentällä täällä kupittaa vitosella. Mitä ajatuksia se pelaajassa herättää? Hieno päivä. Finaalit on aika harvassa. Ja Kyllä erityinen hetki, että toivottavasti itse pääsee pelaamaan ja käydään voittamassa toi peli pois. Et hieno päivä tiedossa. Minkälaista peliä Tepsin pitää esittää, että Jaro kaatuu ja päästään pyttyä nostelemaan? Kyllä meidän tarvii olla lauantai erittäin hyviä. Varmasti tulee tiukka vastus ja erittäin nälkäinen porukka sieltä. Ei ole varaa nukkua yhtä. Totta kai kenttäkään ei hirveästi voisi tutumpi olla ja kupittaa, aurinko toivottavasti paistaa, niin mikäs se loistavat odotukset ja fiilis. Ensi viikolla sinulla on edessä pelireissu Portugalissa U17 maajoukkueen kanssa, niin kuinka iso asia se on nuorelle pelaajalle, että pääsee pelaamaan tommosia kovia kansainvälisiä pelejä? Niitä on kyllä odotettu tosi paljon,
No, tulee huikea reissu, tiedän jo, ja huikeat pelaajat. Sitä odotan kyllä tosiaan innolla ja toivottavasti tulee onnistumus. Finaalissa vastaan tulee tosiaan FF Jaro Pietarsaaresta, niin minkälaista peliä Jarolta voi odottaa? Se on hyvin organisoitu, fyysinen. Ne on ollut yhdessä aika iso osa siitä joukkoista oli jo viime kaudella yhdessä, että se on vahva joukko ja ne on sekä fyysisesti että myöskin siinä on paljon kokemusta ykkösestä ja myöskin tärkeistä peleistä, että varmasti tulee todella kova vääntö ja tasainen ottelu ja varmasti toivottavasti se on kans yleisölle niin kuin hieno ja viihdyttävä peli. Mutta se tulee vaikea ryhmä, se on vaikea peli. Jaro on satsinut tosi paljon tähän kauteen. Ja niillä on ollut kaikennäköisiä korona, niin kuin meilläkin, ja vaihtunut, koko pano on vaihtunut aika paljon pelistä peliin tässä kapissa. Et se on vaikea ennustaa, miten ne tulee meitä vastaan ja miten ne pelaa. Kapin finanssi on enemmän siitä kiinni, että hoitaa sen oman pelikuntoon ja pelaa omaa peliä ja sitten toivottavasti se riittää. Mutta varmasti tasainen, kova tasoinen peli on tulossa. Mikä TPS:n terveystilanne, minkälaisella miehistöllä päästään matkaan? No paljon parempi taas. Meillä on pieni ryhmä, mutta kaikki periaatteessa on kunnossa. Meillä Santeri Pohjolainen on ollut kipeä. Hän jää varmasti nyt pois vielä viikonlopuksi. OP-Pajolla on vielä loukkaantuneena. Mutta kaikki muut on harjoituskunnossa. Ei ole hirveästi harjoitellut kaikki, mutta ne on harjoituskunnossa. Varmasti samantyyppinen joukko kuin Eiffi vastaan. Toivottavasti saadaan Roihan Simo siihen mukaan kanssa siihen ryhmään. Moi, suomalaisen Kappe tässä, terve. Lauantai olisi vähän finaali tarjolla. Se on iso peli meille. Tuu ihmeessä katsomaan 16.30 kupittaa vitosella. Nähdään siellä. Moro.